Hei, olen Henna-Elisa Selkälä, mutta tänään Sevillassa La Alamedan aukiolla asetun Sinin ja muiden Greenpeace-aktivistien rooleihin, jotka ovat olleet jo nyt kauan Venäjällä Murmanskissa tutkintavankeudessa. Toivon ja haluan kovasti, että Sinin ja muut aktivistit vapautetaan. Ja nyt luen teille Sinin kirjeen, jonka hän on lähettänyt Murmanskista meille kaikille. Ihana Greenpeace-perhe. En tiedä, miten kiitän teitä tarpeeksi kaikesta tuesta, lämpimistä ajatuksista ja rakkaudesta, jota saamme teiltä kuulla. Kuuleminen kaikesta tuesta ympäri maailmaa puristaa rintaani ja saa kyyneleet silmiini. Olemme niin onnekkaita, kun meillä on teidät. Olen pahoillani kaikkien niiden aktivistien puolesta, jotka eivät saa samanlaista tukea ja välittämistä kuin me. Kaikkien kirjeiden, viestien saaminen pelastaa päiväni ja viikkoni. Luen niitä uudelleen ja uudelleen, ja ne saavat minut hymyilemään, nauramaan ja jopa itkemään yhtäaikaisesti. Ne tuovat niin paljon valoa pimenemään ja aikaiseen Murmanskin talveen. Haluan kertoa teille kaikille, että voin hyvin, ja niin voivat myös muut tytöt tiimissä. Kuulen heistä joka päivä. Koko tiimimme on samassa vankilassa, mikä tuntuu turvalliselta. Heitä kohdellaan vankilassa hyvin, ja monet ovat saaneet kunnioitusta muilta vangeilta. Saamme vihdoin kirjoja vankilan kirjastosta. Tukitiimimme Murmanskissa pitää meidät onnellisena ja turvassa lähettämällä meille ruokaa ja vaatteita. Jos heitä ei olisi, tämä olisi niin paljon vaikeampaa. Olisimme hyvin nälkäisiä ja kovin kylmissään. Talvi alkoi aikaisin täällä Murmanskissa ja lunta on satanut jo pari päivää. Vietän paljon aikaa katselemalla ulos ikkunasta. Kun aurinko paistaa, ajattelen kaikkia teitä, jotka tuette meitä. Se tekee minut onnelliseksi ja saa minut hymyilemään. Kun sataa lunta, ajattelen Arktista, merijäätä, kaunista luontoa täällä. Ja se antaa minulle voimia. Se antaa tälle kaikelle tarkoituksen. Muuten vietän päiväni kirjoittaen, lukien ja piirtäen. Tanssin joka päivä sellissä ja tunnen jo venäläisen popmusiikin. Kävelyjemme aikana hypin ympäri betonilaatikkoja ja vartijat nauravat minulle. Venyttelen ja laulan. Onneksi seinät ovat paksut. Kiitos, kiitos, kiitos. Tuhansin halauksin ja lämpimin ajatuksin. Kaipaan teitä kaikkia. Sini. Liberación para las activistas. Pelasta Arktis. Pelasta Sini.